Mä kerron sulle yhden jutun tästä elämästä, kuule. Kerran mulle puhuttiin siitä, että elämässä sä voit kyllä hakata mut fyysisesti, mutta jos sä lyöt mua sanoilla ja kerrot mulle, että mä oon mun elämäni, silloin mua todella sattuu ja tuntuu kuin pää olisi munankuori tyhjyydessä lilluen. Ihan niin kuin mun keho kestäisi minkä tahansa rangaistuksen, mutta mun pää ei kestä mitään. Joten sä voit kohdata mut kehässä ja hakata mut tyystin ja me halataan matsin lopuksi, mutta elämässä totuus on kuitenkin se, että jos sä sanot mulle jotain, niin mä voin kyllä kasvattaa mun mieleni resistanssia, mutta se kasvaa vain viidellä prosentilla maksimissaan. Se ei kasva sen jälkeen enää yhtään, ja mä olen todella hauras kalloni sisällä. Samalla kun sä vedät knockout punchin, vittu, vedät kunnon ilmakiertarille mun pään irti, niin kyllä mä niin kestän sen, mutta samalla jos sun varvas työntyy mun korvaan ja kertoo mulle totuuksia siitä, kuinka mä olen hukannut elämäni, mä olen haaskannut mun elämäni, mä pu pukeudun kuin teini kadulla ja mä oon niinku silleen, en oo käsitellyt mun aikuistumistani ja se tuut arvioimaan mua kadulla, niin kuin saisit joku kaikki tietävä mutantti, joka pystyy vaan kertoa mulle heti, että mistä kenkä puristaa, vaikka kengät astuu ihan hyvin jalkaan, niin mieli ei astu ikinä päähän. Tulee vaan ihan saatana paha olo, jos joku kertoo mulle totuuksia siitä, kuinka mä olen haaskannut elämäni ja mulla ei ole ikinä mitään tulevaisuutta. Mun mieli ei oikeastaan kestä näitä totuuksia sen takia, kun mä en ottanut ajahoskaa perun niityillä, että mun pitäisi ottaa vielä vähän lisää ajahuaskaa, jotta mä voisin kohdata itseni kokonaisena ihmisenä ja sen jälkeen sanat eivät enää ehkä satuttaisi. Elämässähän pahinta on just se, että jää Ö, pieni turaus la, le, lentää suoraan sormelle ja sen jälkeen sä kirvaat itse, vaikka muuten on ollut hyvä päivä. Ja Se johtuu just siitä itsetunnon vähyydestä, että sä voit antaa sille kuinka paljon korjauksia ja kauneuksia päivän aikana, niin se ei, ei, ei niinku muutu hullua hurskaammaksi. Mutta sen jälkeen, jos saat pienenkin asian pois sieltä keosta, niin sä huomaat, että sun on aika uhriutua, ja sä et kestäkään elämää ja sä et kestä mitään, kun sulla on niin paha ja huono itsetunto. Ja varsinkin silloin, jos sä pukeudut huppariin 42-vuotiaana, niin eihän siinä tule mitään. Elämästä ei tule mitään, kun sä niin kun näytät niin epäuskottavasti pieneltä ihrapojalta, niin ethän se voi muuta kuin istua alasti lattialla himassa ja onanoida. Ja sitten sen jälkeen se niinku kelaat, että ei vittu, menikö tämä elämä oikeasti hukkaa ja siihen ei vaadita mitään muuta kuin vahva alfa kertomaan sulle, että se hukkasit tämä elämä, se tuhlasit elämä ja se kertoo sulle rauhallisesti ja se ei kiertele eikä se kaartele, se vaan katsoo sua suoraan silmiin ja se kertoo sun sulle ää, rauhallisella järkähtämättömällä vakaudella ja vakaumuksella ja sen takia sä uskot sen täysin ja sitten se niinku oot heti pulassa, että vittu, onko mä haaskannut mun elämän, täällä oikein tapahtuu, että kerrotaanko mulle nyt näitä totuuksia, minkä mä olisin voinut kuulla Aija professoriltakin, eikä mun olisi tarvinnut kuulla sitä siltä jylhäleukaiselta alfalta. Ehkä kyse onkin tässä elämässä just siitä, että meidän pitää kuulla ne ikävät totuudet, mutta me ei, saada valita sitä lähdettä. Ehkä se ikävän totuuksien kertoja on just sit se jäätelökone, mikä valuttaa kylmää jäätelöä meidän sormien päälle samalla, kun me yritetään selviä tästä elämästä, että en tiedä, onko mitään muuta tehtävissä. Elämä on vaan tämmöistä kauheata karusellia ja sitä oma itsetunnon löytämistä ja jatkuvien sanojen kestämistä, että vaikka sulla sulla aurinkoinen päivä tänään, niin varo, varo, varo vaan. Seuraava vastoinkäyminen voi olla jo nurkan taka, taka, takana.